Päiväkodissa. Pipsa ja Jyri ovat menossa päiväkotiin. Jyri aloittaa tänään. Jyri, onko hauska mennä päiväkotiin? Isä, mitä jos Jyri onkin liian nuori minun ryhmään? Ei Jyrillä ole hätää. Hänhän voi leikkiä sinun ja herra dinosauruksen kanssa. Dinosauru! Minä haluan leikkiä isojen lasten kanssa. En Jyrin ja Leludinon. Voi sentään. Pipsa ei halua Jyriä omaan ryhmäänsä. Perillä ollaan. Isä, onko Jyri oikeasti tarpeeksi vanha? Kyllä hän pärjää. Hyvä on. Mennään sitten. Ho, ho, ho. Hei sitten. Lasten ohjaajana toimii rouva Gaselli. Hei. Tässä on pikkuveljeni Jyri. Hei Jyri ja tervetuloa. Minäkin haluaisin yhtä mukavan pikkuveljen. Niinkö? Minä olen kerkkokoira. Onko tuo dinosaurus? Ei se ole oikea dinosaurus. Dinosauru! Loistavaa! Dinosauru! Dinosauru! Kylläpä pelottaa. Tosi loistavaa. Jyri on minun veli. Hän on loistava. Pipsa on ylpeä pikkuveljestään Jyristä. Sitten onkin aika ryhtyä maalaamaan vesiväreillä. Jyri ei osaa maalata vesiväreillä. Ehkä sinä voit auttaa häntä. Joo, minä olen taitava. Minä opetan Jyriä maalaamaan kukan. Jyri, tänään opetan sinulle, kuinka maalataan kukka. Aloitetaan maalaamalla ympyrä. Ei, Jyri, se on väärä väri. Nyt maalataan kukan terälehdet. Jyri, ne on väärän muotoiset. Nyt maalataan kukan varsi. Täydellistä. Jyri, tuo maalaus on huono. Joko tuli valmista, lapset? Minä maalasin kukan. Se on oikein hieno. Jyri maalasi dinosauruksen. Dinosauru! Loistavaa! Minusta Jyrin ja Pipsan maalaukset pitää ripustaa seinälle. Pipsa, olet varmasti tavattoman ylpeä veljestäsi. Niin olenkin. On aika lähteä kotiin. Vanhemmat ovat tulleet hakemaan lapsiaan. Saako Jyri tulla uudestaan? Saa. Hän voi maalata meille uuden hienon kuvan. Mitä sinä aiot maalata ensi kerralla, Jyri? Dinosaurun! Toisen dinosauruksenko? Ehkä sinä voitkin opettaa, miten dinosaurus maalataan. Loistavaa! Jaa, loistavaa! Aittavaa!